No niin! What's up everybody? Welcome to Pusi Pillu Studioon. Mutta nyt ei puhuta pillusta, vaan nyt puhutaan vaikka mistä. Ensimmäisenä puhutaan, ensi viikolla tosiaan syntyy sitten seuraava asukas ja sitä jännitettä, että käännistyykö viikon alussa synnytys vai missä. Sanotaan, että sinnehän sitä lähettää heti alkuviikosta niin tuonne kyssiin ja siitä se alkaa sitten tuo synnytysuraakat. Mutta se on mukava sitten synnytyksen jälkeen, kun sinä... Nythän on kun tähän mennessä, niin naisilla kun maha kasvaa, kun se on raskana, koko ajan kasvaa ja näin, niin kyllä se tuo naiminen on vaikeaa sitten, kun se maha on koko ajan takkoa päikkä, ei oikein pysty ennen naimaan. Että se tai pystyy, mutta sitä asentoa ei se ole mitenkään hyvä, kun nainen ei pysty olemaan mahalla, kun se maha on tiellä. Joten niin on se pikku kylyki asennossa. Normaali asennosta ei pysty. Se on vähän joutunut sillä soveltamaan, mutta kyllä minä odotan sitten, kun heti synnytyksen jälkeen, heti kun pillu on pallautunut siitä, kun sieltä on se vaava tullut pihalle, kun jonkun perään se vennyy siinä, niin sitten niin, pallautuu siinä sitten, niin sitten pääsee taas kunnolla nuori tykittämään kuule. Ai että minä odotan, kun minä pääsen tykittämään. Sitten toinen asia on meikäläinen vaihtaa auto. Olipa yllätys. Mutta nyt minä ehkä tulin ensimmäisen kerran järkiini tässä, koska minunhan olisi pitänyt, nimittäin minä ajoin hommalta paketti, siis kunnon paku. Nyt puhutaan niin ihan pakuusta. Pakuusta, että ei mitään, niin kuin, en tarkoita mitään farmareita, mistä on tehty paku, vaan ihan oikea paku. Minun olisi pitänyt aikaisemmin tämä homma tehdä ja aikoja sitten lopettaa näihin vitu autojen kanssa pellelyt. Mutta tuo snowdokki muutti nyt tämä, että nyt minä älyisin, että pakkohan ne on talvellakin, se onhan samalla, kun kesällähän mulla ei niin sitä ongelmalta näihin aattojen kanssa ole, että mulla on oikeastaan ihan sama kesäaika avovesikaavella, että minkä kokoinen aato on, kun mulla on kaikki vehkeet siellä vennessä. On vavaat, kaikki vieheet. Kaikille on rakennettu omat tilat ja säilytystilat, niin ne kulukkoon siellä vennessä, niin eihän siinä tarvitse kuin veneen lyödä koukkuun ja näin, niin siinä ei tule sitä ongelmata. Mutta nyt kun tuo snowdokki tuli, sekin sopii tuohon minun pikkukolfiin, kun kääntää penkit. Ja sitten se on mennyt isän farmariin, joka on kansan Volkswagen, niin sinne minun aattaa se ottaa etupenkkiin asti tullut, se mennyt niin tiukille, mutta se männöi sinne. Mutta sitten pitää ottaa huomioon, että on kaksi isoa pulukkoa ja muut pilkkikamppet, niin siksi minä ostan pakettiauto, että minä saan niin kuin, tavallaan niin kuin kesälläkin ne vehket, että ne on nyt koko ajan sillä pakuussa sitten, sillä takaosassa. Snowdokissa kokonaan ajettua sissä. Me ollaan rakennettu semmoinen pikku ramppi, mitä pitkin me ollaan puusta rakennettu, se otetaan peräkoukkuun kiinni ja sitä kautta saa niin kuin ajettua se isänni esimerkiksi tuohon farmariin. Niin sitä kautta vaan vettää sitä sinne pakettiaattoon. Ja siinä ei tarvitse niitä sarviakkaa kääntää, sitä voi ihan koko pittuelta ajo sinne. Ja pulukat, kaikki vehkeet voi olla siellä pakuussa. Se on sitten sama asia kuin venne, että kesällä nyt venne ja lähtö, niin nyt ei tarvitse kuin lähteä vaan ajamaan. Suoraan aamulla kun lähtee jäälle, niin ei tarvitse tehdä mitään. Akut korkeintaan olla akkulattaksi talliseen, mutta muuten niin ei kun lähtee aina suoraan ajaamaan ja pilikille näin, niin vaimokki on sanonut monta kertaa mulle, että hommo se pakettiauto. Ja minkä pakettiauto minä aion hommata, niin se tullut olemaan Volkswagen Transporter. Se on ainut paku, minkä minä aion, jos minä pakuun homman, niin se on se Transporter, että merkki ei vaihdu, mutta malli vaihtuu. Ja Transporterista sitten, niin minä ostan ihan karvalakkimalli. Siinä korkeinta on vepaastunut. Voi sinne olla, onhan niissä joissa samana aiheessa ilmastointikin. Mutta vepaasta, mutta semmoinen, niissähän ei ole mitään ylimääräistä oikeastaan. Ne sanoo näitä vanahoja transporttereista niin pomminvarmas aatos. Ja niitähän on kaksi, olkoon siinä T4han se on se malli taittaa olla. Ja olko 1.9 ja 2.5 litran moottori. Ja varmaan etupäässä sillä isommalla koneella, mutta mennään se varmaan sillä pienemmillekin. Nyt jos on katsojissa näitä transporter-ukkoja, niin
voitte antaa viime hetken vinkkejä vielä. Eihän mulla kiirettä ole, että mullahan tässä koko issuis oma periaatteessa sitten niin aikoo rahassa katella sitä transporteria, mutta sitten jos jollain sattuu vielä siellä olemaan, että olisi myynnissä semmoinen, niin semmoinen on hakusessa. Ja sillä nyt, että sillan peruu siis, että nyt ei mikään ruostelläjä, että ei ihan mikään ruostelläjä ja kaikki semmoiset jakopierre, kaikki semmoiset perusremontit tehtiin ja katastettu ja semmoistahan minä haen sitten. Mutta niin kuin mikä ilmastointi ei ole kriteeri siinä tässä vaiheessa, että nyt se ennenhän se ilmastointi oli kriteeri, se johtui tasan tarkkaan siitä, kun on läski. Silloin oli niin läski, niin läski tähän hikkoon joka paikassa, varsinkin kesällä. Mutta viime kesänä se huomasi heti, kun ensimmäiset 10 kiloa putosi paino, niin sillä ilmastoinnilla mitään, eipä hionnutkaan ennen, kun piti juosta. Nyt pitää juosta muutaman kilometrin, niin kun rupeaa kunnolla hikille tämmöinen, niin ennen se tapahtui ihan istuilta, että hikivuoti piästä. Niinhän se on. Läskellähän on koko ajan hikivuotta. Paskalla käynnissäkin hikipisarrota otalla. Niin ilmastointi ei ole mitään meikäläiselle. Ja sitten toiseksi, niin nämä minun aatot, niin nehän on aina työaatoja. Ja vaimolla on sitten oma, missä liikkuu koko perhe ja missä lapsia kulettaa. Niin onhan ne joskus näissäkin ollut näissä golfissakin on välillä tuo lastenpenkki, mutta se ei ole niinku kriteeri, että työaato on työaato ja sitten on perheaato on perheaato. Meikäläinen kulukko on sillä pakulla ja millä vittu minä aina kulen, niin työhommissa. Ja. Mutta eipä siinä sen kummasempi, että jos jollain sattuu olemaan kokemusta nyt transportti, tähän aina löytyy tietäjiä, niin kertokaapas, mitä mieltä olette tästä asiasta, että olen hankkimassa T4 transporteria. Ja elikkä vittu sanoo, että homma on Volkswagen, eikö tuo Mersun Vito. Siihen voin sanoa jo ilman tietämystäkin, että on täys paska susiaar. Mitä tuolla on noita vuorumeita kahtanut, niin vittu, ne on pajalla jatkuvaa ne vitun vitot. Että Mersut on minun pitää sanoa nyt suoraan, että Mersut on ihan paskoja aatoja. Tässä on aika monta lähisukulaista, kelle minulla on Mersu, niin vittu. En minä tiedä, ne on koko ajan. Nyt on yhdellä Mersupajalla. Oli uusta vanahan, niin koko ajan. Tuolla pajalla se on ne aatot. Ja kyllä minä pidän Mersua kyllä paskana. Ihan suoraan sanon nyt, anteeksi vain kaikki Mersumiehet, mutta on se kyllä paska aato. Ei vittu. Ihan romu. Romujen romu. Paskojen paska. Mersu. Aato, mitä pitää vittu korjata viikoittain. Ollaan sen pajalla. Se on ainut se vanha Mersu, yksi 300. 124, niin kyllä sen nikkansa joskus valoo hermo, mutta olihan siinä sitä säätämistä, kultaiset öljypohjat sun muut, mutta kyllä se niinku yllästi, kun on kun kattonut, niin jatkuvaan vittu sitten niitä rassata, saatana. Mutta ei mut mitään, näihin kuvia ja tunnelmiin.